Hyvät kuulijat, jos maailman kotitalouspäivän viesti pitäisi tiivistää, sanoisin, että kotitalousopetus, tutkimus ja neuvontakunnia. Sillä on paljon tärkeämpi rooli kestävässä kehityksessä, ilmastonmuutoksen torjunnassa, vuosituhattavoitteiden aikaansaamisessa aikanaan ja nyt sitten vastaavasti kestävän kehityksen tavoitteissa, naisten aseman parantamisessa ja myöskin kestävässä ruokahuollossa, hyvässä taloudessa. Kaikki kulutus loppujen lopuksi tavalla tai toisella kääntyy myös kotitalouksiin, jotka ovat kulutusryhmänä ehdottomasti suuri. Silloin kun lasketaan yhteen suora ja välillinen kulutus. Kuluttaja nimittäin ostaa välillisesti sen paperikoneenkin valitessaan kertakäyttöpahvikupin tai kestokäyttöisen. Valitessaan sen saman tiskirätin osalta tai paperipyyhkeen osalta tai kuinka monta arkkia sitä paperipyyhettä kerralla siihen pöydän pyyhkimiseen tarvitsee. Millä tavalla pakattuja tuotteita, minkälaista ruokaa, kuinka kestäviä kodinkoneita, kuinka usein mennään autolla, jos se kotitalouteen kuuluu, kauppaan tai muuhun esimerkiksi harrastustoimintaan. Mikä on kodin lämpötila, kun suunnitellaan remonttia, kuinka tärkeäksi esimerkiksi passiivienergiatalon rakentaminen tulee. Miten kodin talous tasapainotetaan ja hankinnat myös suunnitellaan niin, että on mahdollisimman kestäviä, mahdollisimman ekologisia ja taloudellisia. Tähän kuluttajavallankumoukseen ja työhön tarvitaan sekä kouluissa mielestäni nykyistä laajempaa mahdollisuutta kotitalousopetukselle. Se tarkoittaa myöskin sitä kotitaloustutkimusta, jossa erilaisten yhteiskuntapolitiikkojen ja kehityskulkujen linkit kotitalouksien valintoihin tutkitaan ja näytetään nykyistä selkeämmin. Ja se tarkoittaa aivan keskeisesti sellaista kotitalousneuvontatyötä ja sen taloudellista tukemista, jolla autetaan ja voimaannutetaan kaikkien tyyppisiä erilaisia kotitalouksia pitämään itsestään ja maapallosta ja meistä toisistamme huolta. Ilman tietoa ongelmista, ilman tietoa ratkaisuista ja ilman tietoa siitä vallasta, joka niillä jatkuvilla pienillä valinnoilla on, kotitaloudet eivät voi ikään kuin hanskata tätä suurta myönteistä muutosvoimaa, joka heillä on käsissään. Tämä on sellainen ajatus, jonka toivoisin niin eurooppalaisesti kuin globaalistikin leviä hyvin vahvasti. Koska totta kai me toimimme Suomessa, totta kai me toimimme esimerkiksi omalla paikkakunnalla tai omassa tuttavapiirissä. Mutta ne omat valinnat vaikuttavat myöskin globaaliin kehitykseen. Kehitysyhteistyö vaikuttaa siihen, miten voimaannumme tai voimaannutamme myöskin vaikkapa kehitysmaiden naisia, heidän osuuskuntiaan käsitöissä tai heidän tuottamiaan kestäviä ekologisia tuotteita, luonnonvarojen kestävää käyttöä, heidän pienlainoilla heidän yritystoimintaansa tai heidän mahdollisuuttaan käyttää vaikkapa aurinkokeittimiä puunpoltosia. Alue on siis todellakin laaja. Ja sen takia toivoisi itse asiassa niin kotitalousopetuksen, tutkimuksen kuin tietysti neuvonnan osalta ikään kuin sellaista karttaa tai päättelypuuta, jossa näkyisi kotitalouden erilaisten valintojen vaikutukset. Tässä tuskin on tilaisuutta käydä kaikkia vaikutusalueita läpi ja siksi olenkin valinnut ympäristön ja vaikutusten osalta ehkä 4 tai 5 tärkeintä ja haluaisin aloittaa energian käytöstä ja energiavalinnoista. Meillä on suuri vallankumous myös tällä energiapuolella käynnissä, joka on vallankumous yksiviivaisesta ja suuntaista tuottaja, kuluttaja
rakenteessa, jossa se kuluttaja on väistämättä sidottu yhteen tai kahteen isoon tuotantoyhtiöön ja jakeluverkkoon, niin rakenteeseen, jossa on huomattavasti enemmän vaihtoehtoja ja sellaiseen rakenteeseen, jossa se kotitalous voi olla myöskin energian tuottaja, eikä pelkkä kuluttaja. Tämä prosumers-kehitys on erityisen mielenkiintoinen ja sen todellisen energiavallankumouksen kotitaloudet voivatkin tehdä esimerkiksi sillä, että he asentavat aurinkopaneeleja joissakin rajoissa, myöskin tuulivoimaa, perustavat siitä omia tuotantokuluttajayhteisöjä ja politiikassa vaativat esimerkiksi sellaista sähkömarkkinadirektiiviä, jossa uusiutuvilla on aina etuosto-oikeus ja sellaista käytäntöä, jossa myöskin se energia, joka kotitalouksissa tuotetaan, ostetaan tosiasialliseen markkinahintaan ilman esimerkiksi lisäveroja suoraan verkon käyttöön. Eli siinä pitäisi olla net-net-periaate. Ihan yhtä paljon kuin kuluttaja maksaa, niin samassa suhteessa hän myöskin tuottamastaan energiasta saa. Tämä energiavallankumouksen toisena puolena rakennusten osalta on luonnollisesti silloin, kun remontit tulevat eteen, olipa kyse esimerkiksi asunto-osakeyhtiöistä, jossa on luonnollisesti hallitukset päättämässä vuokrataloista tai sitten omakotitaloista. Se, kuinka hyvin ja viisaasti sisäilmanlaadun osalta ja energian kulutuksen osalta me voimme toteuttaa energiatehokkuutta. Yksittäinen pikkuremontti ikkunoissa tai tiivistyksessä tekee aina hyvää, mutta silloin kun tehdään isompaa remonttia on myös se aika, että tavoitteena on joko passiivi tai omavarainen kiinteistö. Tämä siis tarkoittaa sekä toisaalta tätä uusiutuvan energian tuotantoa, että toisaalta sitä, että rakennukset, kodinkoneet ja rakenteet ovat niin tehokkaita, että ne ovat kokonaisuudessaan passiiviluokassa. Toinen iso sektori energian kulutuksen osalta on tietysti ne valinnat, minkälaisia kodinkoneita koteihin ja remonttien yhteydessä sitten tai vanhojen hajotessa niiden tilalle hankitaan. Ja se vanhan auton tai vanhan kodinkoneen pois heittäminen niin kauan kuin se on järkevästi korjattavissa ei ole koskaan, vaikka toisin sanotaan, järkevää, koska se määrä energiaa, luonnonvaroja ja päästöjä, joka on sitoutunut siihen vanhan tekemiseen, korvautuu vasta 10 tai 20 vuoden kuluttua, jos uusi ostetaan, kun vastaavasti täytyy tämä uusi määrä korvata täällä energiakulutuksen ja päästöjen ja resurssien kulutuksen puolella. Meillähän on pahdin siksi, että haluamme hyvää paahtoleipää, eikö totta? Ei siksi, että olisi itseisarvo ostaa vuoden tai 2 vuoden jälkeen uusi pahdi. Kotonani pelittää vieläkin hyvin kohta 20 vuotta vanha sähköleivän pahdi, joka on korjattu kertaalleen vastuksien osalta ja kertaalleen johdon osalta. Tämä korjaaminen, pidempi käyttöikä ja sitten kun uusitaan mahdollisimman pitkä käyttöikä ja korjattavuus yhdistettynä mahdollisimman pieneen energiakulutukseen ovat niitä isoja energiatekoja, jotka rullaavat vuosien kuluessa. Liikenne on myös keskeinen osa sitä vaikutustamme ympäristöön, ilmastonmuutokseen ja samalla, kuten edellisetkin, itse asiassa meidän talouteemme hyvin keskeistä. Yli puolet automatkoista, joita tehdään, ovat reippaasti alle 6 kilometrin matkoja. Ja siitä joukosta valtaosa alle 3 kilometrin matkoja. Ymmärrän hyvin sen perheen, joka vesisateessa 2 esikouluikäisen kanssa tekee kauppamatkaansa kävellen tai pitkän kävely- ja bussimatkan päästä, että se oma auto on kovinkin houkuttava ja järkevä ja mielekäs ratkaisu. Mutta monta kertaa on kyse myös siitä, että olemme tottuneet hyppäämään autoon ja ajamaan markettiin, vaikka voisimme pistää selkää ja käydä siinä lähikaupassa 1,5 kilometrin tai 3 kilometrin päässä, jos sellainen on, ostamassa sen
muutaman maidon ja sitten muut tämmöiset tuoret tavarat. Kysymys ei ole siis siitä, että me kieltäisimme autojen käytön ja vaatisimme erityistä uhrautuvuutta ja sankaruutta siinä, minkälaisissa tilanteissa autoa käytetään, vaan siitä, että silloin kun se on tehtävissä järkevästi, nopeasti, hyvin, suosimme niitä omia jalkoja tai fillaria. Siitä kiittää myöskin oma kunto ja kukka. No kolmas sitten semmoinen aivan keskeinen iso osa tietysti tässä kotitalouksien vaikuttavuudessa on ruoka. Meillä globaalit ruokajärjestelmät ovat tällä hetkellä ryntäämässä täyttä vauhtia päin täydellistä katastrofia. Vain yhtenä esimerkkinä maankaappausmaalla kasvatettu riisi, joka on sullottu täyteen torjunta-aineita ja lannoitteita, ei muutu ekologiseksi torjuntaruiskun säätämisellä Nigeriassa. Eikä sillä, että sitä kuljettanut laiva käyttää vähempirikkaista polttoainetta korvata sitä ongelmaa, että riisi on reissannut Nigeriasta Intiaan tai Kiinaan ja sieltä meidän kauppaamme ja minun kotiini, niin että sitä tasetta ei saada millään kestäväksi. Paikallisesti vedet ovat pilaantuneet, alkuperäisväestö on ajettu pois asumuksiltaan. Ylimitoitettu torjunta-aineiden käyttö on vahingoittanut paikallisten työntekijöiden terveyttä ja valumat vesistöihin ovat tappaneet paikalliset kalakantat. Tai sitten vaikkapa brasilialaisen lihan laatukohu ympärillä kannattaa muistaa se toinen puoli, että kun kaadamme sademetsiä, vaikkapa siellä Brasiliassa, ja istutamme GMO-soijaa sen tilalle ja ruokimme sillä ne broilerit, joka sitten tulee halpana broilerina meidän kouluihimme ja joissakin tapauksissa myöskin koteihimme. Se hinta, se ekologinen hinta on sellainen, että sitä ei voi millään laskulla kompensoida. Kestävä ruoka tarkoittaa loppujen lopuksi erittäin pieniä valintoja isojen ongelmien äärellä. Voisin sanoa, että kestävä ruoka on eettistä. Se on niitä tuottajia kohtaan. Vaikkapa siellä Nigeriassa ne pienviljelijät, jotka ajetaan pois ja sitten kun on siellä plantaasella työntekijöinä, niin kärsivät monista terveysongelmista olemattomalla palkalla. Se on eettistä myös eläinten kohtelun osalta. Mottoni on se, että sitä pitää voida katsoa silmiin, joka laittaa lautaselleen. Heittäähän siinä sonni tai broileri henkensä se edestä, että herkullinen pihvi odottaa. Ja hyvä tuotanto maksaa enemmän kuin huono tuotanto. Mutta kun me yhdistämme eettisyyteen myöskin terveyden ja ekologisuuden, huomaammekin, että samantyyppiset valinnat tukevat sitä. Kauden kasviksia, mieluummin luomuna ja läheltä. Tarkoittaa parempaa terveyttä verrattuna ylimitoitettuun punaisen lihan syömiseen. Kun suosimme enemmän niitä kauden kasviksia siitä läheltä, niin myöskin se on taloudelle ja kukkarolle hyväksi, jolloin meillä on varaa maksaa silloin, kun hankimme sitä lihaa, se kunnon hinta, mitä luomupossu tai paikallinen ulkona kasvatettu broileri tai karja vaatii. Ja on meidän lihankulutuskin kasvanut melkoisesti aikaisemmista ajoista, jossa 70 grammaa henkeä kohden käskettiin varata lihaa, ja tätä nykyään tämä luku vähän resepteistä riippuen pyörii 200-300 grammaa. Aasialaisissa resepteissä usein tämä periaate, joka on meilläkin ollut vanhoissa resepteissä, jossa liha on höyste ja seurana on paljon kasviksia, on paljon yleisempää. Sitten eettisyyteen myöskin kuuluvat ne kotimaiset tuottajat. Terveys kiittää, ympäristö kiittää ja kotimainen tuottaja kiittää, kun ostat
tuot luomuohraa ja korvaat sillä käytännössä katsoen kaiken riisin käytön. Se tulee läheltä. Ympäristön kemikaalikuormitus on pieni tai olematon, samalla kuin ilmastojalanjälki on pieni. Ohra on paljon maukkaampaa, mutta ennen kaikkea se on paljon parempaa terveydelle kuin mitä riisi on. Ja se tuottaja tienaa sitä luomuohran myynnistä pussistaan moninkertaisen rovon verrattuna siihen, että se myydään esimerkiksi perustuotannon raaka-aineeksi. Ja kukapa meistä olisi muuten luomuohraa hinnallakaan ja tekemällä siitä sienikaalikääröitä, uuniohrapuuroa tai ohrattoa, niin ihan konkurssia tehneet. Kukkarokin ja talous kiittää. No, samanlainen kysymys on tietysti valinnat kehitysmaiden tuotteiden osalta ja tuottajien kohtelun osalta siellä. Jokainen teistä varmaan tietää palmuöljyongelman ja ongelman esimerkiksi kaakao- ja suklaan tuotannon osalta. Kannattaa siis valita luomua, kannattaa valita ehdottomasti reilun kaupan tuotteita ja sellaisia tuotteita, joilla se tuottaja ja tuottajayhteisö pärjää, kykenee investoimaan kestävään tuotantoon ja kouluttamaan lapsensa. Pieniä valintoja, mutta 20 vuoden aikana jokaisesta kahvipaketista kertyy iso ropo sinne toiseen päähän. Siis eettistä ja ekologista. Vältetään turhaa kuljetusta silloin, kun se on mahdollista. Ne wasabit voivat ihan iloisesti tulla sieltä Japanista, mutta se sananmukaisesti joka päiväisen leivän, se 70-80% ruoasta pitäisi tulla läheltä, kauden kasviksista ja mahdollisuuksien mukaan luomuna. Sitten sen pitäisi olla myöskin luonnollisesti terveellistä. Ja yllättävän usein sekä runsas kasvisten syönti, riisin vaihtaminen ohraan tai esimerkiksi sellaisten tuotteiden syönti, josta alkuperän tietää varmuudella, tietää monet tämmöiset elintarvikeskandaalit, joita monista maista tällä hetkellä tulee. Meidän valvontajärjestelmä ei kykene mitenkään, eikä mikään valvontajärjestelmä saumattomasti joka ikistä tonnikalapurkkia, herkkusienipurkkia ja muuta säilykettä valvoa. Meidän kannattaisi pienentää mahdollisimman pieneksi terveellisyyteen ja turvallisuuteen liittyvät riskit tietämällä ruoan ja jokapäiväisen ruokamme alkulähteet. Tähän jatkossa myös entistä keskeisemmin kuuluu pakkausvalinnat. Aika kohtuullisen iso lähde hormonihäiritsijöillä, joilla on pitkäaikaiset terveysvaikutukset, varsinkin odottaville äidille ja pienille lapsille, tulee elintarvikepakkauksissa olevista muovin pehmentämistä, jotka imeytyvät erityisen hyvin esimerkiksi kosteisiin ruoka-aineisiin, kuten valmiiksi pakattuun jauhelihaan, tai sitten vaikkapa pehmeisiin rasvaisiin juustoihin, jotka ovat kerätty kelmuun. Ja itse asiassa suomalainen puupohjainen hormonihäiritsijätön kierrätettävä pakkaus on tälle erittäin hyvä ja ekologinen vaihtoehto. Jos ajatellaan, että ruoka on eettistä ihmisten ja eläinten kannalta, että se on ekologista, se ei hävitä luonnon monimuotoisuutta ei Brasiliassa eikä Uudessa-Seelannissa, että sen ilmastovaikutukset ovat kohtuullisia. Jos ajattelemme, että se on terveellistä, jos ajattelemme, että se on turvallista, niin se pitää olla luonnollisesti vielä kohtuuhintaista ja herkullista. Ja tässä kotitalousneuvonnan rooli tulee. Ja niin kuin näistä muutamista esimerkkeistä on jo voinut huomata, hyvä ja terveellinen ruoka
ei ole kallista, jos osaa tehdä valinnat ja jos osaa laittaa ruokaa. Surullista kotitalouksien osalta on, että tutkimusten mukaan kaikkein köyhimmät ja syrjäytymisvaaralla olevat perheet maksavat elintarvikkeista suhteessa ravintoarvoon eniten, syövät epäterveellisimmin ja sama ihmisryhmä myöskin sairastaa hyvin paljon pitkäaikaisia sairauksia, josta osa on ainakin osittain elintapaperusteisia. Nyt ei jahtaa kenenkään sipsejä, enkä dippejä, enkä limujuomia silloin tähän, enkä lankkupitsoja silloin tällöin. Mutta silloin, jos se on se ruokavalion selkäranka, sitä kärsii sekä terveys että kukkaro. Ja itse asiassa hyvä ja herkullisen ruoan tekeminen, joka on edullista ja terveellistä ja turvallista, eettistä ja ekologista, se on kivaa ja helppoa. Ja tämä kivuus ja helppous meidän pitää saada viestinä myöskin eteenpäin sitten kotitalouksiin. Ja meidän pitää olla tukemassa siinä osaamisessa ja reseptiikassa, että kysymys ei ole ekstra fiini kokkauksessa, josta pitää ostaa ensin 5 000 € arsenaaliperkolaattoreita ja erilaisia milligrammavaakoja ja lämpömittareita, vaan kysymys on hyvästä perusruoanlaittotaidosta, jossa voidaan tehdä isompia eriä kerralla ja jos aika simppelisti joko 5 minuutissa tai sitten yön yli hautumalla syntyy vähällä vaivalla hyvää ruokaa. Tästä on kyllä hyvä esimerkki vaikkapa wokit tai sitten perinneruuista ihan kunnon suomalainen hernakeitto, joko sillä luomupossulla tai sitten porkkanalla. Ja kotimaista kalaa luonnollisesti, järvikalaa. Ja kun saisimme sitä enemmän, olisi syytä suosia, koska kalakannat ovat vielä enemmän uhattuja tällä hetkellä kuin ehkä tuotantoeläinten puolella ovat ongelma. Se lohikin ruokitaan jollakin ja usein pohjanuottauksella tyhjennetään merenpohjat, jotta saataisiin sitä meren ruokaa, saalista, jolla sitten meidän kirjolohemme tai Norjan kassilohemme ruokitaan. Eikä ole olemassa sellaista kuin roskakala. Taitavissa käsissä ja pienen harjoittelun jälkeen särjestä tulee monenmoista herkkua sevitsestä limen kanssa höystettynä, jos eksoottisempaa haluaa, savusärkeä öljyssä tai sitten ihan hyvää särkirukkua kerroksittain sipulia ja jos haluaa, niin persiliä ja pippuria suolan kanssa. Jos ei voita pelkää, niin sitäkin voi rojauttaa niskaa ja laittaa koko komeuden 100-asteiseen yliyön uuniin ja sittenhän vuolaa, meillä on kalapatee syötäväksi lisukkeiden kanssa tai leivän päälle. Ja silloin, jos me lähdemme tähän isoon urakkaan, niin kotitalouden valinnat ja se tietoisuus kotitalouksilla siitä, miten me voimme säästää energiaa, tuottaa uusiutuvaa, käyttää enemmän omaa lihasvoimaa tämän konevoiman sijasta liikunnassa, suosia kestävämpiä ekologisia tuotteita, varsinkin kestokulutustuotteissa, ja miettiä aina myöskin kotona sitä, olipa kyse kivasta laukusta tai vaatteesta, että kannattaako minun ostaa sitä. Tarvitsenko todella tämän mekon, ja jos garderoobini katson, onko se, että se on nyt minulle vain 15 € tai 5, niin tosiasiallisesti hukkaa ihmisten ja ympäristön näkökulmasta. Meneekö se seuraavassa pesussa pilalle? Ja minkälaisissa oloissa
niin terveyden kuin ennen kaikkea turvallisuuden osalta vaikkapa Bangladesissa siellä paikalla olevat naiset ovat nämä vaatteet tuottaneet. Ja sitten kun sitä omaa mekkoa vuokraa tai laskee kestävämmän mekko käyttöhintaa ja tuunaa sitä joskus, niin itse asiassa se hyvälaatuinen, hiukan kalliimpi mekko voi käyttötunti hinnaltaan tulla edullisemmaksi kuin yhden pesun jälkeen kutistunut tai levinnyt halpa mekko, joka tapauksessa ainakin nykyillä. Tämän kotona tapahtuvan työn, jonka pitäisi alkaa kouluista ja jatkua läpi elämän, tai itse asiassa pitäisi alkaa, mun mielestä se pitäisi linkittää neuvolatoimintaan nykyistä tiiviimmin, niin pitäisi tietysti olla jokaisen suomalaisen kodin ja kotitalouden ja eurooppalaisen kodin ja kotitalouden ulottuvilla. Mutta mä toivon, että siihen kotitaloustyöhön voidaan lisätä myös yksi elementti, ja se on se, mikä on kotitalouden rooli poliittisena kuluttajana. Olemmeko me yhteydessä omaan valtuustoon ja sanomme, että me haluamme, että minun ja meidän päiväkodissa, koulussa, työpaikallani, ikäihmisten asumisessa ostetaan laatua luomua läheltä. Haluan, että ruoka on ravintoarvoiltaan korkealaatuista ja kunnioittaa näitä hyvän ruoan ja ympäristölaadun periaatteita. Puutunko siihen, jos sitä brasilialaista broileria hankitaan vaan halvimman hinnan mukaan? Olemmeko me vanhempina yhdessä vaatimassa esimerkiksi lisäresursseja koulussa kotitalousopetukselle? Puutummeko me samaan asiaan omalla työpaikallamme? Ja olemmeko me sitten yhteydessä omaan kauppaan, oli se sitten vaikkapa